Oppitunti 1, Comfort Foods. Rakastan heitä, ne ovat niin lohduttavia. Oletko koskaan kokeillut omenapiirakkaa? Kyllä, minulla on. Vastaleivotun omenapiirakan lämpimässä, meikassa tuoksussa on jotain niin nostalgista. Täysin. Pehmeän omenan ja hilseilevän kuoren yhdistelmä on yksinkertaisesti vastustamaton. Ja se on vielä parempaa lämpimänä tarjoiltuna vaniljajäätelön kanssa. Kyllä. Lämpimän piirakan ja kylmän jäätelön kontrasti luo ihastuttavan kokemuksen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on täydellinen jälkiruoka tapaamisiin ja erityistilaisuuksiin. Lisäksi omenapiirakan valmistaminen voi olla hauskaa toimintaa jakaa ystävien tai perheen kanssa. Ehdottomasti. Yhdessä leipominen voi luoda upeita muistoja samalla kun nautit herkullisista herkuista. Suunnitellaanpa leivontapäivä pian. Haluaisin vatkata yhdessä omenapiirakkaa. Oppitunti 2, vuoristoseikkailut. Minulla oli myös mahdollisuus vaeltaa rehevien vuorten läpi ja tavata harvinaisia villieläimiä, mikä oli niin uskomaton kokemus. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Luonnon ympäröimässä ja sen kauneuden omakohtaisessa todistamisessa on jotain todella erikoista. Täysin. Eloisa vehreys ja raikas ilma todella nuorentavat henkeä, ja ainutlaatuisten eläinten havaitseminen tekee siitä vieläkin mieleenpainuvamman. Kyllä. Se on kuin astuisi toiseen maailmaan, jossa kaikki tuntuu yhtä aikaa rauhalliselta ja elävältä. Tapasin muutamia harvinaisia lintuja, joita olin nähnyt vain dokumenteissa, ja tuntui surrealistiselta nähdä ne luonnollisessa elinympäristössään. Vau! Sen on täytynyt olla jännittävä hetki. Haluaisin kokea tällaisen seikkailun ja oppia lisää villieläimistä. Se on ehdottomasti sen arvoista. Jokainen vaellus tuo uusia yllätyksiä, ja saavutuksen tunne huipulle saavuttamisen jälkeen on vertaansa vailla. Voin kuvitella. Lisäksi huipulta avautuvat henkeä salpaavat näkymät ovat täydellinen palkinto kaikesta vaivannäöstä. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, kuinka kaunis planeettamme on ja kuinka tärkeää on suojella näitä luonnontiloja. Oppitunti 3. Ikimuistoiset yksinmatkat. Pidän ne mielessä. Mikä on ikimuistoisin yksinmatkasi? Haluaisin kuulla kokemuksistasi. Ikimuistoisin yksinmatkani oli Kioto, Japani. Sekoitus muinaisia temppeleitä ja modernia kaupunkielämää oli henkeä salpaava. Se kuulostaa uskomattomalta. Yksin matkustaminen on antanut sinulle vapauden tutkia omaan tahtiisi ja todella uppoutua kulttuuriin. Kyllä se oli vapauttavaa. Voisin viettää tuntikausia vaellellen rauhallisissa puutarhoissa ja vierailla upeissa pyhäköissä ilman kiirettä. Voin kuvitella. Siinä on jotain erityistä, että voit viettää aikaa ja nauttia joka hetkestä, kun matkustat yksin. Täysin. Lisäksi tapasin upeita paikallisia, jotka jakoivat tarinoita kulttuuristaan, mikä teki kokemuksesta entistä rikkaamman. Se kuulostaa upealta tavalta olla yhteydessä paikkaan ja sen ihmisiin. Oletko kokeillut ainutlaatuisia ruokia siellä ollessasi? Kyllä. Nautin perinteisistä ruuista, kuten ramenista ja matchamakuisista herkuista, jotka olivat ilo makuhermoilleni. Vaa. Se kuulostaa matkalta, joka on täynnä unohtumattomia muistoja ja herkullisia kokemuksia. Oppitunti 4. Akvarellitaide. Se on hienoa. Millaisen taiteen luomisesta pidät? Rakastan vesivärejä. Ne luovat niin kauniita, pehmeitä tehosteita.
Akvarellit ovat upeita. Niillä on ainutlaatuinen tapa sekoittaa värejä, jotka voivat herättää maalauksessa erilaisia tunteita. Täsmälleen. Vesivärien sujuvuus mahdollistaa niin paljon luovuutta, ja on kiehtovaa nähdä, kuinka jokainen kerros voi muuttaa kokonaisuutta. Kyllä. Minusta vesivärien kanssa työskentely voi olla sekä haastavaa että palkitsevaa, varsinkin kun saavutat halutun vaikutuksen. Täysin. Se on kuin tanssi kontrollin ja spontaanisuuden välillä. Joskus parhaat tulokset saadaan odottamattomista tippumista ja sekoituksista. Olen täysin samaa mieltä. Se on väline, joka rohkaisee kokeilemaan, ja pidän siitä, että jokainen maalaus kertoo eri tarinan. Oletko luonut teoksia, joista olet erityisen ylpeä? Kyllä. Maalasin hiljattain maiseman, joka vangitsi auringonlaskun, ja värit tulivat kauniiksi. Se kuulostaa upealta. Haluaisin nähdä taideteoksiasi ja kuinka ilmaiset itseäsi vesivärien avulla. Oppitunti 5. Varauksen vahvistus. Varma. Tuo vain varauksesi viitenumero noutaaksesi ne saapuessasi, ja kaikki on valmiina sinua varten. Se kuulostaa suoraviivaiselta. On aina hyödyllistä, että kaikki on järjestetty sujuvaa sisäänkirjautumisprosessia varten. Täysin. Viitenumerosi avulla varmistat, että kaikki tietosi ovat kunnossa, mikä tekee saapumisestasi vaivatonta. Kyllä. On mukavaa tietää, että valmistelut ovat huolella, jolloin voit rentoutua ja nauttia enemmän ajasta. Täsmälleen. Olipa kyseessä hotellimajoittuminen tai aktiviteetti, valmistautuminen voi parantaa kokonaiskokemusta. Olen täysin samaa mieltä. Pienillä asioilla on suuri merkitys, varsinkin matkoilla. Ja jos sinulla on erityistoiveita, muista mainita ne sisäänkirjautumisen yhteydessä. He yrittävät usein vastata vieraiden tarpeisiin. Se on hieno vinkki. Pidän tämän mielessä varmistaakseni, että vierailuni on mahdollisimman miellyttävä. Täydellinen. Olen varma, että sinulla on upea aika, enkä malta odottaa, että pääsen kuulemaan kaikesta. Oppitunti 6. Uuden vuoden heijastuksia. Luulen, että se on vain maalaisjärkeä, mutta suurin syy, miksi pidän uudesta vuodesta, on uuden alun tunne. Täysin. Se on aikaa, jolloin ihmiset pohtivat kulunutta vuotta ja asettavat uusia tavoitteita tulevalle vuodelle, mikä on niin motivoivaa. Kyllä. Ajatus uuden aloittamisesta voi innostaa meitä tekemään myönteisiä muutoksia elämässämme, olipa se suuria tai pieniä. Olen täysin samaa mieltä. On virkistävää ajatella kaikkia mahdollisuuksia, joita uusi vuosi tuo mukanaan ja kuinka voimme kasvaa. Ja juhliminen ystävien ja perheen kanssa luo yhteisöllisyyden tunteen, joka tekee tilaisuudesta vielä erikoisemman. Ehdottomasti. Toiveiden ja päätösten jakaminen voi edistää syvempiä yhteyksiä ja tukea läheisten kesken. Lisäksi uutta vuotta ympäröivät juhlat ja perinteet lisäävät juhlan jännitystä ja iloa. Kyllä. Jokaisella kulttuurilla on ainutlaatuinen tapa toivottaa uusi vuosi tervetulleeksi, mikä tekee eri perinteiden oppimisesta kiehtovaa. Yritetään uuden vuoden henki ja kannamme sitä positiivista energiaa läpi vuoden. Oppitunti 7. Ulurun merkitys. Mantereella asuu suuri punainen kivi, joka tunnetaan nimellä Uluru, joka seisoo majesteettisesti autiomaassa ja on lähes pyhä paikka. Kyllä, Uluru on niin ikoninen maamerkki. Sen rikas kulttuurinen merkitys Australian alkuperäiskansoille tekee siitä entistä erikoisemman. Täsmälleen.
Se symboloi heidän perintöään ja yhteyttä maahan, ja siellä käyminen voi olla syvällinen kokemus. Täysin. Tapa, jolla se muuttaa väriä eri vuorokauden aikoina, on yksinkertaisesti lumoavaa. Kyllä. Auringonlaskun katseleminen Ulurun yli on henkeä salpaava näky, jota monet matkailijat arvostavat. Ja on tärkeää kunnioittaa sivustoon liittyviä kulttuurikäytäntöjä ja perinteitä vieraillessasi. Ehdottomasti. Uluruun liittyvien tarinoiden ja uskomusten ymmärtäminen lisää kokemusta ja lisää arvostusta maata kohtaan. Haluaisin vierailla ja oppia lisää sen historiasta ja merkityksestä omakohtaisesti. Se olisi unohtumaton matka uppoutumalla sekä luontoon että kulttuuriin. Oppitunti 8. Historiallinen muoti. Kun vierailin museossa, näin kaiken menneisyydestä. Oli vaatteita, jotka saivat minut todella ihmettelemään heidän tarinoitaan. Se kuulostaa kiehtovalta. On uskomatonta ajatella, miten muoti on kehittynyt ajan myötä ja mitä nuo vaatteet edustavat. Täsmälleen. En tiedä kuinka ihmiset käyttivät joitain noista asuista, ne vaikuttivat niin monimutkaisilta ja epämukavilta nykypäivän standardien mukaan. Kyllä. Muodissa tuolloin usein asetettiin estetiikka etusijalle mukavuuden edelle, mikä on aivan erilaista kuin nykytrendit. Oikein. On mielenkiintoista nähdä, kuinka yhteiskunnalliset normit ja arvot ovat vaikuttaneet pukeutumistyyleihin läpi historian. Täysin. Jokainen teos kertoo tarinan, joka heijastaa kulttuuria ja aikakautta, josta se tuli, mikä on niin kiehtovaa. Rakastan sitä, kuinka museot voivat kuljettaa meidät eri aikoihin ja antaa meille kurkistuksen esi-isiemme elämään. Kyllä. Se on loistava muistutus siitä, kuinka pitkälle olemme tulleet, ja luovuudesta, joka on muokannut maailmaamme. Suunnitellaan pian vierailu toiseen museoon, aina löytyy jotain uutta. Oppitunti 9. Päivittäiset haasteet. Hänen on aina käsiteltävä jotakin. Näyttää siltä, että hänellä on paljon mielessään viime aikoina. Kyllä, se voi olla ylivoimaista, kun elämä heittää niin monia haasteita kerralla. On tärkeää löytää keinoja selveytyä. Täsmälleen. Joskus siitä puhuminen voi auttaa keventämään kuormaa ja tuomaan selkeyttä. Täysin. Ystävien ja perheen tuella voi olla suuri merkitys vaikeina aikoina. Mielestäni on olennaista löytää tasapaino vastuiden hallinnan ja ajankäytön välillä itsehoidolle. Kyllä. Tämän tasapainon löytäminen voi auttaa vähentämään stressiä ja parantamaan yleistä hyvinvointia. Pienet tauot koko päivän voivat tarjota henkistä varmista, tilaa, että jota kirjaudumme tarvitaan haasteiden säännöllisesti tehokkaampaan toisiimme. käsittelemiseen. Voi olla hyödyllistä jakaa, mitä käymme läpi. Olen samaa mieltä. Yhdessä voimme tukea toisiamme elämän ylä- ja alamäkien keskellä. Oppitunti 10. Toiminnan suunnittelu. Varma. Voin tutkia sitä puolestasi. Onko siellä jotain erityistä toimintaa, jota haluaisit tehdä matkasi aikana? Kyllä, haluaisin kokeilla patikointia ja ehkä jopa muutamia kulttuurielämyksiä, jotta voisin todella uppoutua paikalliseen elämäntyyliin. Se kuulostaa fantastiselta. Patikointi voi tarjota henkeä salpaavat näkymät ja mahdollisuuden olla yhteydessä luontoon. Täsmälleen. Ja kulttuuritoimintaan osallistuminen antaa minulle mahdollisuuden oppia lisää paikan perinteistä ja historiasta. Voin etsiä opastettuja kierroksia, joissa yhdistyvät sekä vaellus- että kulttuurielämykset, jotka voivat olla loistava tapa tutustua. Se olisi täydellinen. Arvostan apuasi tämän suunnittelussa.
se tekee koko prosessista vähemmän pelottavan. Ei hätää. Olen innoissani voidessani auttaa sinua luomaan matkareitin, joka tasapainottaa seikkailun ja kulttuurin löytämisen. Kiitos. En malta odottaa nähdäkseni, mitä toimintoja voimme sisältää, siitä tulee unohtumaton matka. Täysin. Varmistetaan paljon mahdollisuuksia hauskanpitoon ja tutkimiseen. Oppitunti 11. Illallissuunnitelmat. Haluaisitko syödä illallista huoneessa tänä iltana? Se voisi olla mukava tapa rentoutua pitkän päivän jälkeen. Varma. Mitä haluaisit syödä illalliseksi? Olen avoin ehdotuksille, mutta kaipaan jotain sydämellistä. Mitä jos tilaisit pastaa? Se on aina lohdullista, ja valittavana on niin monia herkullisia vaihtoehtoja. Se kuulostaa hienolta. Rakastan hyvää fettuccine alfredoa tai ehkä mausteista arabiata-kastiketta. Molemmat vaihtoehdot kuulostavat herkulliselta. Voimme myös lisätä puolelle mukavan salaatin tasapainottamiseksi. Kyllä. Tuore salaatti olisi täydellinen, varsinkin rapea leivän kanssa. Katsotaanpa ruokalista ja katsotaan, onko heillä tänä iltana mitään erikoisruokia, joita meidän pitäisi kokeilla. Hyvä idea. Olen innoissani viihtyisästä illallisestamme, se on mukava tapa rentoutua yhdessä. Täysin. Pitkän päivän jälkeen hyvästä ruuasta ja toisten seurasta nauttiminen kuulostaa täydelliseltä. Oppitunti 12. Halifaxin historia. Nova Scotian pääkaupunki on Halifax, ja se alkoi tuoda englanninkielisiä uudisasukkaita ranskalaisten uhkausten vuoksi. Se on oikein. Halifaxilla oli ratkaiseva rooli Kanadan varhaisessa siirtomaahistoriassa, sillä se toimi strategisena sotilaallisena etuvartioasemana. Kyllä. Sijainti oli ihanteellinen puolustautumiseen ranskalaisia hyökkäyksiä vastaan, ja se kasvoi nopeasti vilkkaaksi asutukseksi. On kiehtovaa, kuinka historialliset tapahtumat muokkaavat kaupunkien ja niiden kulttuurien kehitystä. Täysin. Nykyään Halifaxin kulttuurien sekoitus on osoitus sen rikkaasta historiasta ja sitä muovanneista vaikutuksista. Lisäksi Halifaxin historiallisiin kohteisiin, kuten Citadeliin ja Rantaan, tutustuminen antaa vilauksen sen menneisyyteen. Olen samaa mieltä. Se on kaunis kaupunki, jossa on niin paljon tarjottavaa historiastaan vilkkaaseen taideelämään. Ehdottomasti. Haluaisin vierailla ja oppia lisää siitä, kuinka Halifax on kehittynyt vuosien varrella. Suunnitellaanpa matka sinne joskus. Luulen, että me molemmat nauttisimme sen historiallisen merkityksen tutkimisesta. Oppitunti 13. Huonekierros. Se kuulostaa järkevältä. Voitko näyttää meille deluxe-huoneen ennen kuin teemme päätöksen? Haluan varmistaa, että se vastaa odotuksiamme. Tietenkin. Deluxe-huoneesta on kauniit näkymät ja enemmän tilaa, mikä voisi tehdä vierailustamme vieläkin nautinnollisemman. Täydellinen. Arvostan sitä, että voin nähdä huoneen ensin, se auttaa varmistamaan, että teemme oikean valinnan. Kyllä. On tärkeää tuntea olonsa mukavaksi ja rentoutuneeksi tilassa, jossa oleskelemme, varsinkin lomamatkalla. Täsmälleen. Rakastan ajatusta siitä, että minulla on mukava näkymä herätä joka aamu. Ja lisämukavuudet deluxe-huoneessa voisivat todella parantaa kokemustamme oleskelun aikana. Olen samaa mieltä. Katsotaanpa sitä ja katsotaan, onko siinä kaikki mitä etsimme. Kyllä. En malta odottaa nähdäkseni, onko se niin ihana kuin kuvittelin sen olevan. Mennään. Olen innoissani katsomassa.
Oppitunti 14. Liikennehistoria. Ennen vanhaan he käyttivät hevosia kuljetuksiin, mikä näyttää niin erilaiselta kuin nykyään. Kyllä, on kiehtovaa ajatella, kuinka riippuvaisia ihmiset olivat hevosten varassa kaikessa, päivittäisistä työmatkoista pitkiin matkoihin. Täsmälleen. Hevoset olivat välttämättömiä kaupalle, matkustamiselle ja jopa maataloudelle, ja ne muovasivat yhteiskuntaa syvällisesti. Ja ajattele sitä sidettä, joka ihmisillä oli hevosinsa. He eivät olleet vain eläimiä, vaan luotettavia kumppaneita. Se on totta. Ihmisten ja hevosten välinen suhde on ollut merkittävä läpi historian. Lisäksi nykytekniikalla on uskomatonta nähdä, kuinka liikenne on kehittynyt niin nopeasti. Kyllä. Edistykset ovat muuttaneet liikkumistamme täysin hevoskärryistä autoihin ja juniin. Ihmettelen, millaisia haasteita he kohtasivat tuolloin verrattuna nykypäivän mukavuuksiin. Se on loistava keskustelun aihe. Menneisyyden ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisiä kulkumuotojamme. Oppitunti 15. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Haluan rentoutua hetken ennen kuin työpäivä alkaa. Millainen on työaikataulusi, kun olet aloittanut? Minulla on yleensä melko tiivis aikataulu, mutta mielestäni on hyödyllistä viettää hiljaista aikaa aamuisin. Kuulostaa hyvältä strategialta. Päivän rauhallinen aloittaminen voi antaa positiivisen sävyn edessä oleville haasteille. Täysin. Yritän meditoida tai nauttia kupin kahvia samalla kun suunnittelen päivän tehtäviäni. Se on hieno lähestymistapa. Se auttaa olemaan selkeä mieli ennen työhön ryhtymistä. Kyllä. Ja huomaan, että ottamalla vähän aikaa itselleni aamulla, olen tuottavampi koko päivän ajan. Olen samaa mieltä. Rauhallinen aloitus voi vaikuttaa ratkaisevasti tehtävälistaasi käsittelemiseen energisesti. Täsmälleen. Kyse on tasapainon löytämisestä työn ja itsehoidon välillä. Kannustetaan toisiamme säilyttämään tämä tasapaino, kun elämme kiireisiä päiviämme. Oppitunti 16. Checkout time. Täydellinen. Luulen, että se kattaa kaiken listalla olevan. Mennään kassalle viimeistelemään ostoksemme. Kyllä, olen innoissani nähdessäni, miltä kaikki näyttää, kun olemme kaikki yhdessä. Täysin. On aina ilahduttavaa nähdä, että valikoimamme heräävät henkiin, varsinkin kun kaikki on suunniteltu. Olen samaa mieltä. Lisäksi uloskirjautuminen tarkoittaa, että olemme askeleen lähempänä uusien tuotteiden nauttimista. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen käyttämään kaikkea valitsemaamme. Se tuntuu pieneltä palkinnolta ponnisteluistamme. Täsmälleen. Ja kun pääsemme kotiin, voimme aloittaa kaiken järjestämisen ja asettamisen. Säilytetään kuitit siltä varalta, että joudumme tekemään vaihtoja myöhemmin. Hyvä idea. Haluan aina seurata ostojani budjetointia varten. Selvä, mennään loppuun tämä ostoseikkailu. Oppitunti 17. Beach Town Escape. Varma. Entä läheiseen rantakaupunkiin tutustuminen? Se voi olla virkistävä tauko normaalista rutiinistamme. Se kuulostaa fantastiselta. Rantakaupunki tarjoaa niin rentouttavan tunnelman ja rakastan aaltojen ääntä. Täsmälleen. Lisäksi tarjolla on yleensä niin monia hauskoja aktiviteetteja, kuten uinti, auringonotto tai rantakampaus.
Kyllä. Ja paikallisten merenelävien kokeileminen rantaravintolassa on aina herkkua. Täysin. Tuoreet merenelävät merinäköalalla kuulostaa täydelliseltä tapaa nauttia päivästä rannalla. Voin jo kuvitella meidät löhöilemässä hiekalla, ottamassa aurinkoa ja nauttimassa herkullisesta ruuasta. Tutustutaan joihinkin läheisiin rantakaupunkeihin ja katsotaan, mitä jokaisella on tarjottavana hauskalle päiväretkelle. Hieno idea. Olen innoissani voidessani suunnitella tämän loman ja tehdä upeita muistoja. Minä myös. Tehdään siitä pian. Oppitunti 18. Avoin kysymyksille. Se on minun iloni. Jos sinulla on lisää kysyttävää, voit kysyä milloin tahansa, olen täällä auttaakseni. Kiitos. Arvostan halukkuuttasi auttaa, sillä on todella merkitystä, kun joku on käytettävissä vastaamaan kyselyihin. Täysin. Uskon, että avoin viestintä on avainasemassa sen varmistamiseksi, että kaikki sujuu hyvin. Kyllä. On mukavaa tietää, että voin ottaa yhteyttä, jos tarvitsen lisäselvitystä tai apua. Ehdottomasti. Olen aina iloinen voidessani jakaa tietoa ja auttaa kaikin tavoin. Se on lohduttavaa. Se saa koko prosessin tuntumaan paremmin hallittavalta ja vähemmän pelottavalta. Olen iloinen kuullessani sen. Pidetään kommunikaatiolinjat auki, kun etenemme. Kyllä. Yhdessä voimme vastata kaikkiin eteen tuleviin haasteisiin. Täysin. Odotan innolla yhteistyötä ja hienojen asioiden saavuttamista. Oppitunti 19. Viikonlopun sää. Onko sinulla mitään käsitystä tämän viikonlopun säästä? Kuulin, että saattaa olla aurinkoista ja lämmintä, täydellinen piknikille. Kyllä. Tarkistin ennusteen aiemmin, ja näyttää siltä, että meillä on kaunis sää, joka on ihanteellinen ulkoiluun. Se kuulostaa fantastiselta. Aurinkoinen päivä puistossa olisi täydellinen tapa rentoutua ja nauttia luonnosta. Olen täysin samaa mieltä. Se on loistava tilaisuus kerätä ystäviä ja viettää ihana piknik yhdessä. Täsmälleen. Voimme pakata mukaan välipaloja, juomia ja ehkä jopa frisbeen hauskoja pelejä varten. Kyllä. Siitä tulisi ihastuttava päivä, täynnä hyvää ruokaa ja naurua. Viimeistetään suunnitelmamme ja huolehditaan siitä, että kaikki ovat mukana tämän viikonlopun piknikille. Ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan auringosta ja nauttimaan laatuajasta ystävien kanssa. Minä myös. Siitä tulee upea viikonloppu. Oppitunti 20. Harrastuksiin tutustuminen. Oletko viime aikoina kokeillut muita harrastuksia? Olen myös alkanut oppia soittamaan kitaraa, ja se on ollut niin palkitseva kokemus. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut oppia soittimen, mutta en koskaan uskaltanut. Mikä inspiroi sinua aloittamaan? Olen aina rakastanut musiikkia, ja ajattelin, että oli aika omaksua taito, josta voisin nauttia tulevina vuosina. Se on mahtava motivaatio. Musiikki voi olla loistava kanava luovuudelle ja ilmaisulle. Miten löydät sen? Se on haastavaa, mutta jokainen pieni edistys tuntuu voitolta, varsinkin kun onnistun soittamaan kappaleen, jota rakastan. Voin kuvitella. Uuden oppiminen voi olla hieman pelottavaa, mutta kuulostaa siltä, että todella nautit matkasta. Täysin. Lisäksi se on fantastinen tapa rentoutua pitkän päivän jälkeen,
vain ryyppäämällä ja eksymällä musiikin sekaan. Tuo kuulostaa terapeuttiselta. Haluaisin kuulla sinun soittavan joskus. Ehkä se inspiroi minua aloittamaan oman musiikillisen matkani. Jaan mielelläni. Kannustetaan toisiamme tutkimaan harrastuksiamme, se tekee kokemuksesta vielä hauskempaa. Oppitunti 20. Ruokasisältövinkkejä. Olen miettinyt vinkkejä mukaansa tempaavan ruokasisällön luomiseen, ja yksi tärkeä vinkki on kertoa tarina jokaisen ruuan kanssa. Se kuulostaa fantastiselta lähestymistavalta. Reseptin taustan ja inspiraation jakaminen voi todella yhdistää yleisön. Täsmälleen. Ihmiset rakastavat tietää matkansa ruokien takana, olipa kyseessä sitten perheen perinteet tai henkilökohtaiset kokeilut keittiössä. Kyllä. Se lisää sisältöön syvyyttä ja tekee siitä suhteellisempaa ja houkuttelee katsojia osallistumaan tarinaan. Ja ruoanlaittoprosessin esitteleminen pienine omitueineen ja haasteineen voi saada sisällön tuntumaan aidolta ja mukaansa tempaavalta. Täysin. Ne todelliset hetket resonoivat katsojien keskuudessa ja saavat heidät tuntemaan olevansa osa kokemusta. Lisäksi ruoanlaittoon liittyvät vinkit ja temput voivat tarjota lisäarvoa ja saada yleisön palaamaan lisää. Hieno pointti. Kyse ei ole vain loppuruuasta, vaan myös opettamisesta ja tiedon jakamisesta matkan varrella. Mietitään ideoita omalle ruokasisällöllemme. Uskon, että voisimme luoda jotain todella erikoista yhdessä. Oppitunti 22. Kuntosalin rutiinikirjautuminen. Hei! Oletko pysynyt kuntosalirutiineissasi viime aikoina? Olen yrittänyt pysyä johdonmukaisena, mutta se voi joskus olla vaikeaa. Kyllä, olen yrittänyt parhaani. Jotkut viikot ovat parempia kuin toiset, mutta huomaan, että treenikaveri auttaa pitämään minut motivoituneena. Se on hieno idea. Harjoittelu jonkun kanssa voi tehdä siitä nautinnollisempaa ja kannustaa toisiaan pysymään sitoutuneina. Täsmälleen. Lisäksi on hauskempaa juhlia pieniä voittoja yhdessä, kuten uusien henkilökohtaisten ennätysten saavuttaminen. Täysin. Ja jopa päivinä, jolloin en halua lähteä, tietoisuus jonkun luottavan minuun auttaa minua pääsemään liikkeelle. Kyllä. Tämä vastuullisuus voi tehdä kaiken eron rutiinin pitämisessä. Millaisia treenejä olet tehnyt viime aikoina? Olen yhdistänyt kardio- ja voimaharjoittelun ja yrittänyt pitää asiat tasapainossa. Se on mukava yhdistelmä, joka pitää treenini mielenkiintoisena. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Minun täytyy myös sekoittaa asioita. Ehkä voimme pian kokeilla uutta luokkaa yhdessä. Haluaisin sen. Kannustetaan toisiamme pysymään aktiivisina ja tehdä kuntoilusta hauska osa elämäämme. Oppitunti 23. Taidegalleriakäynti. Se kuulostaa seikkailun haluiselta. Ajattelin itse asiassa mennä paikalliseen taidegalleriaan tänä viikonloppuna katsomaan uusia näyttelyitä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Taidegalleriat voivat tarjota ainutlaatuisia kokemuksia ja näkökulmia luovuuteen. Täsmälleen. Rakastan sitä, kuinka taide voi herättää tunteita ja kertoa tarinoita tavoilla, joita sanat joskus eivät pysty. Kyllä. Lisäksi on kiehtovaa oppia kunkin teoksen taustalla olevista taiteilijoista ja heidän motiiveistaan. Täysin. Jotkut galleriat jopa isännöivät interaktiivisia istuntoja, joissa voit tavata taiteilijoita ja esittää kysymyksiä. Se olisi hämmästyttävää. Taiteilijoiden kanssa tekeminen voi syventää ymmärrystä heidän työstään ja tekniikoistaan. Suunnitellaan yhdessä menoa.
Se on hauska retki tutkia taidemaailmaa ja löytää uusia inspiraatioita. Olen mukana. En malta odottaa, että pääsen näkemään mitä on esillä ja uppoutua taiteen maailmaan. Minä myös. Siitä tulee ihana kokemus, ja odotan sitä innolla. Oppitunti 24. Tapaamispaikka. Hienoa. Onko siellä kohtaamispaikka vai pitäisikö meidän tavata sinun luonasi? Haluan varmistaa, että koordinoimme kunnolla. Tapaaminen luonani kuulostaa hyvältä. Se antaa meille mahdollisuuden keskustella ja valmistautua ennen lähtöä. Täydellinen. Otan mukaan välipaloja, jotta voimme nauttia niistä samalla kun suunnittelemme päiväämme. Se on hieno idea. Pieni välipala tekee suunnittelusta aina nautinnollisempaa. Täsmälleen. Lisäksi se auttaa pitämään energiamme yllä mitä tahansa seikkailuja, joita meillä on varastossa. Kyllä. Olen innoissani suunnitelmistamme enkä malta odottaa, mitä saamme aikaan yhdessä. On hauskaa pohtia ideoita ja ottaa kaikki irti yhteisestä ajastamme. Täysin. Varmistetaan, että meillä on kaikki valmiina jännittävää päivää varten. Odotan sitä innolla. Tehdään siitä ikimuistoinen retki. Oppitunti 25. Tulppaanijuhlat. Ottavassa on monia tulppaaneja, ja jotkut ihmiset menevät sinne vain nähdäkseen kaikki kauniit kukat festivaalin aikana. Kyllä. Tulppaanifestivaali on niin upea kevään juhla, joka esittelee eloisia värejä ja upeita esityksiä. Täsmälleen. On hämmästyttävää nähdä, kuinka nämä kukat muuttavat maisemaa luoden henkeä salpaavan näkymän kaikille vierailijoille. Pidän siitä, että festivaali ei ainoastaan korosta tulppaanien kauneutta, vaan myös juhlii kulttuurisia siteitä Alankomaihin. Täysin. Festivaalin taustalla oleva historia lisää kokemukseen niin paljon syvyyttä, mikä tekee siitä entistä erikoisemman. Lisäksi se on loistava tilaisuus perheille ja ystäville kokoontua yhteen ja nauttia ulkoilmasta. Ehdottomasti. Uskon, että festivaaleille osallistuminen olisi ihana tapa toivottaa lämpimämpi sää. Kyllä. Suunnitellaan vierailua tälle vuodelle. En malta odottaa, että pääsen näkemään tulppaanit täydessä kukassa. Olen innoissani. Tästä tulee kaunis päivä täynnä värejä ja iloa. Oppitunti 26. Yhdistyneiden kansakuntien päämaja. Suurin missä tahansa on yhdistyneet kansakunnat, jonka päämaja on New Yorkissa ja joka kokoaa yhteen ihmisiä ympäri maailmaa. Kyllä, se on niin tärkeä paikka diplomatialle ja kansainväliselle yhteistyölle, mikä tekee siitä maailmanlaajuisten keskustelujen keskuksen. Täsmälleen. YKL:llä on ratkaiseva rooli rauhanturvaamisen, ihmisoikeuksien ja kestävän kehityksen kaltaisten asioiden käsittelyssä. Ihailen, miten se pyrkii edistämään vuoropuhelua ja ymmärrystä eri kansojen kesken pyrkien parempaan maailmaan. Täysin. Vierailu päämajassa olisi kiehtovaa, konventtisalien ja kokoustilojen näkeminen olisi inspiroivaa. Kyllä. Olisi uskomatonta nähdä omakohtaisesti ponnisteluja globaaleihin haasteisiin vastaamiseksi. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella matka New Yorkiin ja sisällyttää matkaohjelmaamme vierailu YK:ssa. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Se olisi merkityksellinen kokemus meille molemmille. Aloitetaan suunnittelu. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan niin vaikutusvaltaiseen instituutioon. Oppitunti 27. Street Food Delights.
Herkullinen katuruoka on yksi matkustamisen kohokohdista. Oi, olen niin kateellinen. Mitkä olivat suosikkejasi? Kokeilin niin monia upeita ruokia, mutta paikallisen myyjän mausteiset takot todella varastivat esityksen minulle. Se kuulostaa uskomattomalta. Street-takot ovat aina pakko kokeilla, maut voivat olla niin eloisia ja aitoja. Kyllä. Ja tunnelma, kun syöt niitä kadulla, lisää kokemusta, kaikki äänet ja tuoksut ympärillä. Olen samaa mieltä. Ruoan nauttimisessa vilkkaan markkinoiden hälinässä on jotain erityistä. Täysin. Rakastin myös tuoreita hedelmätelineitä, mangot silin kanssa oli ihana yhdistelmä. Vaa. Se kuulostaa virkistävältä. Rakastan, kun katukauppiaat tarjoavat ainutlaatuisia käänteitä klassisiin makuihin. Kyllä. Se on loistava tapa tutustua paikan kulttuuriin ja keittiön katuruokansa kautta. Asetetaan tavoitteeksi maistella mahdollisimman paljon katuruokaa seuraavalla matkaseikkailullamme. Oppitunti 28. Taaksepäin laskeminen. He käskevät minua laskemaan taaksepäin 10, mutta luulen, että sanon vain 10, 9 ja ehkä lopetan tähän. Se on hauska. On mielenkiintoista, kuinka taaksepäin laskemista voidaan käyttää erilaisissa tilanteissa, kuten hermojen rauhoittamiseen ennen esitystä. Täsmälleen. Se voi auttaa keskittymään mielen ja vähentämään ahdistusta, mikä tekee siitä hyödyllisen tekniikan monille ihmisille. Kyllä. Olen kuullut, että se on myös loistava tapa maadoittaa itsesi hetkeen, etenkin stressaavina aikoina. Näen kuinka se toimisi. Se pakottaa sinut keskittymään jokaiseen numeroon sen sijaan, että annat mielesi vaeltaa. Täysin. Muistakaamme käyttää tätä tekniikkaa, jos joskus tunnemme olevamme hukkua. Ehdottomasti. Se on yksinkertainen, mutta tehokas työkalu takataskuissamme. Varmasti. Mielestäni on aina hyvä olla strategioita stressin hallitsemiseksi tehokkaasti. Jatketaan muiden vastaavien tekniikoiden tutkimista. Se voi hyödyttää meitä vain pitkällä aikavälillä. Oppitunti 29. Miinakenttäharjoittelu. Luottamus on ratkaisevan tärkeää, varsinkin kun koulutetaan angolalaisia työskentelemään kaikkialla leviävillä miinakentillä ja valvotaan heidän työtään. Täysin. On elintärkeää, että he tuntevat olonsa turvalliseksi ja tuetuiksi oppiessaan tärkeitä taitoja. Kyllä. Asianmukainen koulutus ei ainoastaan suojele heitä, vaan myös antaa heille mahdollisuuden vaikuttaa myönteisesti yhteisöihinsä. Täsmälleen. Koulutus ja käytännön kokemus ovat välttämättömiä luottamuksen rakentamiseksi tällaisissa riskialttiissa ympäristöissä. Ja jos ohjaajat ovat asiantuntevia ja myötätuntoisia, on huomattava ero heidän oppimiskokemuksessaan. Kyllä. Tukeva ympäristö rohkaisee heitä esittämään kysymyksiä ja hakemaan apua tarvittaessa. On innostavaa nähdä, kuinka luottamus ja koulutus voivat auttaa muuttamaan elämää haastavissa tilanteissa. Todellakin. Yhdessä voimme auttaa luomaan turvallisempia yhteisöjä ja valoisamman tulevaisuuden maamiinoista kärsiville. Jatkakaamme näiden tärkeiden koulutusaloitteiden puolustamista ja tuetaan kentällä työskenteleviä. Oppitunti 30. Maksukeskustelut. Samaa mieltä. Entä maksuaikataulu? Keskustellaan 30 päivän maksuajasta, joka toimii molemmille osapuolille. Se kuulostaa järkevältä. 30 päivän maksuikkuna voi antaa riittävästi aikaa käsittelyyn ja pitää kassavirran hallittavissa. Täsmälleen.
On tärkeää varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla, jotta vältytään väärinkäsityksiltä myöhemmin. Kyllä, selkeä maksuehtoviestintä voi vahvistaa työsuhdettamme ja rakentaa luottamusta. Täysin. Ja kaiken dokumentointi voi auttaa suojelemaan molempia osapuolia mahdollisissa riitatilanteissa. Se on fiksu lähestymistapa. On aina parempi kirjoittaa asiat kirjallisesti selkeyden ja vastuullisuuden vuoksi. Viimeistetään nämä yksityiskohdat, jotta voimme edetä projektissa ilman viivytyksiä. Kyllä. Varmistan, että teen muodollisen sopimuksen, jossa hahmotellaan maksuaikataulu ja muut tärkeät ehdot. Täydellinen. Kun asia on selvitetty, voimme keskittyä tulevan projektin jännittäviin puoliin.